Morjesta. Kivasti oli tullut tekstiä tänne avoin palautetauluun ja mitä toivoisit salille. Tarkoitus oli rakentavaa palautetta, mutta tästä tuli joululahja ostoslista. Mutta ei mitään, käydään läpi. Tää on niinku kiva, hyvä tunnelma otti tänne luonnon. Kiitos palautteesta. Pukuhuoneen toimimattomiin kaappeihin merkin hoituu. Tuuletin takahuoneesi hoidettu. Ehjät pehmusteet on hakusessa. Tarkoititko pehmusteita vai sitten sen repeytyneen nahan päällystämistä? Mä luulen, että tarkoitit sitä. Se on työn alla. On ottanut kaikista valokuvat, missä on repeytymää ja on tekemässä tarjouspyyntöä nahan tekijöiden kanssa. Sitten leveät painot Mave-paikalle. Leveät painot. Ja hoituu. Haluaisin tarkentaa, että tarkoitatko semmosia komposiittipainoja vai tarkoitatko vaan niitä Hollywood-painoja, eli feikkipainoja leveillä, vai tarkoititko semmosia normaalia painoja, mitkä ovat vähän leveämpiä? Tosta on niinku monta variaatiota tuosta tuotteesta, niin voisitko vähän tarkentaa, niin yritän kaikkeni toteuttaakseen toivomustasi, mutta pitäisi olla vähän tarkempi. Assault Bike. Joo, Assault Bike on ollut pitkän aikaa mun takaraivossa ostoslistana. Se on vaan tosi kallis ja se käyttöaste on aika alhainen, mutta hyvä vinkki. Mä laitan sen harkintaan. Toinen Smithi, kans hyvä. Mihin se mahtuu? Se on kysymysmerkki, mutta voidaan sitten tehdä tilaa. Leg curl laite niinpä, että jalat seinää päin. Nyt en ihan ymmärrä tästä, että haluatko uuden laitteen vai haluatko, että sijoittelen laitteen, nykyisen laitteen, olemassa olevan laitteen siten, että kun potkaset leg curl, niin se on niinku seinää vasten. Vai tarkoititko leg curlille tämmöstä yhden jalan takareisi koukistusta, niinku tämmöstä laitetta, missä koukistetaan jalkaa? Uusi hip thrust, merkkimalli. Mitä vikaa on tuossa nykyisessä hip thrust laitteessa? Esim. Nojapuu. Meillä on tuolla painopakallisessa huoneessa puolapuut. Mä en ihan ymmärrä nojapuu. Lisää painoa, abducteri jo. Lisää painoa. Toi on semmonen niin vanha laite, että siihen ei voi lisätä painoa, että pitää ostaa ihan uusi laite kokonaan, missä on enemmän painoa. Avustettu leuanvetodippikone. Sen verran täytyy kertoa, että leuanvetolaite ei itse asiassa se ei niinku auta sua tai se ei opeta tai ei reenauta sua siihen leuanvetoon. Eli se leuanvetolaite, niin sulla on polvet
siinä pehmusteessa ja sit sä käytät niinku yläkroppaa vetääkseen, niin levovedossa se alakropan pitää olla etukenossa, se on vähän katkarapumaisesti, niin sillä levovetolaitteella et opi vetämään leukoja. Et kuminauhalla opit vetämään leukaa, kun saat kroppasi siihen se asentoon. Ja sekin maksaa tosi paljon se laite. Mutta laitetaan korvan taakse. No, sit se on dippikone sitten, jos siinä ei vedetä leukaa, mutta meillä on dippitanko tossa, että voi omalla kropalla vetää dippiä, tai sitten jos ei pysty omalla kropalla vetää dippiä, niin voi laittaa kuminauhat alle. T-bar row, joo, varmaan tarkoitat sellaista soutukonetta vinopenkkimäisesti. Se voi tehdä myös tuolla vapailla painoilla vinopenkissä, mennä makaamaan siihen penkkiin ja vetää, mutta joo, okei. Lisää kahvakuulia, joo, se on kyllä ollut tiedossa, niin joo. Oliko tässä muuta? Sitten Hyrox tilaa renkaat kattoo, voimistelu tämä. Joo, Hyros liikkeissähän siinä niiden ohjelmassahan ei ole mitään tämmöistä voimisteluun liittyvää. Ja toki voin laittaa korvan taakse, mutta taas kerran käyttöaste on erittäin alhainen ja tosi harva asiakas. Mä tiedän kuka asiakas sitä toivoi ja hän haluaa tehdä pull-uppeja näillä renkailla. Ja sekin liike, niin tosi harva asiakas reenaa sitä ja haluaa tehdä sitä ja turvallisesti. Siinä on myös turvallisuusriski, että jos siellä jos mä teen sen ja sitten pull-uppeja harjoittava asiakas sitten tippuu sieltä renkaalta tai venäyttää olkapäänsä reenatessa, niin se on taas mun vika. Mut joo, sitten mitäs muita täällä oli? Täällä oli viimeisinä tämä korjaa seated row. Laite välillä jää jumittaa ja aiheuttaa hieman ärsytystä. Yes. Se on semmonen, eli se on alatalja ja se on se hihna ei ole metallia, vaan se on semmoista kovaa muovia. Ja siinä on tietyt rattaat ja se menee välillä vaan jumiin tietyissä painoissa. Niin tuu vaan kysyy multa, niin jos se on jumissa, niin mä korjaan se. Nyt se on korjattu, kun mä näin ton. Kiitos tiedosta. Mut haluan myös kertoa teille, että totta kai tää ei ole teidän ydinbisnestä ja teillä on vähän tietoa siitä, paljonko mikäkin laite maksaa, niin voi kertoa esimerkkinä, että porraskone maksaa 16 tonnia. Hip thrusteri, toi mikä on tuolla nyt, se maksaa 2,5 tonnia. Ja ne liikkuu siinä uusin hienoin ja merkki, se riippuu merkeistä vähän niin kuin saman vaatteessa. Niin se merkki, mistä mä tykkään, missä on tosi hyvä hip thrusteri, se taisi olla sellainen kuin bodybuilder, se maksaa 3900 alvinolla. Leg curl laite seisovilteen maksaa noin
2,5 tonnia alvi nolla. Ja leuaveto dippilaite maksaa merkistä riippuen, niin jos haluaa laatua, niin se lähtee noin 6 tonnista ylöspäin, laadukkaat. Ja jos haluaa jotain Kiinatavaraa, jota mä en halua tänne, tai jotain tuolta Lahden takaa olevilta entisiltä Neuvostoliiton maista, niin ne lähtee kans dippikone ja leuavetokone, niin ne lähtee jostain 2 tonnista ylöspäin. Ne on niinku sekundaa ja hyvät on niinku noin 6 tonnia. Joo, assault-paikki, hyvä assault-paikki maksaa tonnista 2 tonniin. Haluan kertoa, että tämä EasyFit on yksityisyrittäjyys perusteinen franchising-ketju ja meitä ei omista niin kuin muilla kilpailijoilla nimeltä mainitsemilta. Niillä on öljyrahat taustalla. Sitten tämä uusi ketju, mikä on tullut aika vaihvikkaa ja nopeasti kuin sienisateella, sen omistaa Lääkäriliitto, jolla on Suomessa ihan niin kuin tolkuttomasti rahaa tuhlattavana. Niin, me ollaan yksityisiä yrittäjiä ja ketju vie osuuden, palvelun tarjoajat, kulunvalvonta ja kaikki vie osuuden. Ison osuuden tästä potista vie kumminkin vuokra. Niin mä yritän parhaani toteuttaa teidän toiveita, mutta koittakaa ymmärtää, että mulla ei ole öljyrahaa, eikä mulla ole Lääkäriliiton rahaa toteuttaa. Jos olisi, totta kai mä toteuttaisin kaikki. Noniin, laittakaa vaan lisää toivomuksia tonne.